Jos se kelpaa hänelle, se kelpaa sinullekin. Ja jos se kelpaa hänelle, se kelpaa kaikille muillekin. Boschen ja Harley Davidsonin insinöörit eivät ole ainoita, jotka ovat päätyneet CTEK-latureihin. Myös Aston Martin on valinnut CTEKin. CTEK on yksinkertaisesti maailman älykkäin akkulaturi. Tiukkojen testien jälkeen CTEK-laturit on valittu useiden nimekkäiden auto- ja moottoripyörämerkkien alkuperäisiksi latureiksi. Lehdet ympäri maailmaa ovat samaa mieltä siitä, että tehokas latautuminen ja turvallisuus ovat laturin tärkeimpiä ominaisuuksia. Vain korkealaatuisin laturi takaa sen, että akku toimii parhaalla mahdollisella tavalla. Ja Porsche pyrkii tarjoamaan asiakkailleen vain parasta. Tätä monien arvokkaiden ajoneuvomerkkien alkuperäistä laturia on myyty Ruotsissa nimellä CTEK-akkulaturi jo vuodesta 2002 lähtien, ja se on osoittautunut valtavaksi menestykseksi. 3 vuodessa CTEK-laturin myynti on kasvanut 25-kertaiseksi, ja monissa maissa se on markkinoiden ykkönen. Vuonna 2003 Ruotsin kaupallinen edustusto palkitsi CTEKin hyvästä menestyksestä Saksan vaativilla markkinoilla. Tässä kruununprinsessa Victoria luovuttaa palkinnon toimitusjohtaja Börje Maleusille. CTEK maailman älykkäin akkulaturi. Myös Mercedes on valinnut CTEK-laturin. Turvallisia CTEK-latureita voi käyttää lapsikin. Vaikka laturi kytkettäisiin väärin, se ei vahingoitu eikä kipinöi. Mitä tapahtuu, jos latauskaapelit yhdistetään vääriin napoihin? Ei mitään. LED-valo ilmoittaa virheestä ja voit korjata kytkennän. Mutta entä jos sataa? Tai se pääsee kastumaan? Ei mitään. CTEK-laturit ovat vesitiiviitä ja sopivat kosteisiin oloihin. Entä miten käy, jos laturi putoaa tai jää puristuksiin? Ei mitään. Se on iskun kestävä ja lujaa tekoa. Mitä tapahtuu, jos syntyy jännitekuoppa? Luultavasti ei mitään. CTEK-laturit johtavat tasaista sähkövirtaa, vaikka verkkojännite olisi 170, 230 tai 260 volttia. CTEK-laturit eivät ole ainoastaan turvallisia, lujatekoisia ja mukautuvia. Ne ovat myös käyttäjäystävällisiä. CTEK-laturit ovat kevyitä ja helppokäyttöisiä. 3,6 ampeerin CTEK-laturi lataa tyhjän akun vähintään yhtä nopeasti kuin tavallinen 11 ampeerin laturi, joka painaa 6 kertaa enemmän. CTEK-laturit ovat ihanteellinen kumppani akuille. Patentoidun kytkennän ansiosta laturi johtaa akkuun juuri oikean jännitteen ja sähkövirran, oli kyseessä sitten tyhjän akun parin tunnin lataus tai puolivuosittainen ylläpitolataus. CTEK-laturit eivät ylikuumenna akkua ja pidentävät näin sen käyttöikää. CTEK-laturit ovat ihanteellinen kumppani myös ajoneuvoille. Kodin kallein tietokone löytyy tavallisesti autosta, jossa se ohjaa sähköjärjestelmää. Sähköjärjestelmä reagoi helposti jännitepiikkeihin ja sähkökatkoihin. Kun käytät CTEK-laturia, akkujohtoja ei tarvitse irrottaa latauksen ajaksi. Kun valitset akullesi kumppanin, valitse CTEK.
maailman älykkäin akkulaturi. Mikä CTEK-laturi kannattaa valita? Se riippuu kokonaan käyttötarkoituksesta. Jos omistat auton tai traktorin, jonka akku vaatii jatkuvaa ylläpitoa, kannattaa harkita XS800-laturia, joka antaa erinomaisen vastineen rahoillesi. Se sopii myös suurehkojen akkujen ylläpitolataukseen. Multi XS3600 on ylläpitolaturi, joka pystyy lataamaan tyhjän akun yön aikana. Multi XS7000-laturissa on lyhyet latausajat. Se toimii virtalähteenä myös ilman akkua, mistä on hyötyä korjaamoissa. Multi XS25000 on latureistamme tehokkain ja hienostunein. Se lataa nopeasti tyhjät akut ja siinä on lämpötilakompensointi sekä elvytys- ja testaustoiminnot. Se on erinomainen virtalähde silloin, kun tarvitaan voimakasta sähkövirtaa. Jos omistat veteraaniauton, jossa on 6 voltin akku, valitse XC800. Se on kevyt ja kätevä 6 voltin laturi. Jos käytät kaivinkonetta tai ajat kuorma- tai linja-autoa, valitse Multi XT14000, joka ylläpitää ja lataa 24 voltin akkuja. Voit vaihtoehtoisesti käyttää 2 Multi XS7000-laturia, eli yhtä laturia yhtä 12 voltin akkua kohden. Kun lataat akut erikseen, niiden käyttöikä kasvaa. Moottoripyöräilijän kannattaa valita kätevä XS800, joka hoitaa seisontalatauksen ja lataa tyhjän akun aina yön aikana. Multi XS3600 lataa akut nopeasti ja se sopii autoon, veneeseen ja moottorikelkkaan. 6 voltin XS800-laturi sopii moottoripyöriin, joissa on 6 voltin akku. Kevyt ja lujatekoinen XS800-laturi sopii ajoleikkureihin, puutarhatraktoreihin, mönkijöihin ja moottorikelkkoihin. Multi XS3600 on myös kevyt ja lujatekoinen akkulaturi, joka lataa akut nopeasti. Se sopii myös autojen akkuihin ja soveltuu hyvin kylmiinkin oloihin. Kevyt ja monikäyttöinen Multi XS3600 sopii perusasuntovaunuihin. Multi XS7000 on puolestaan 2 kertaa tehokkaampi sähkölaturi, joka tuottaa sähköä ilman akkuakin. Multi XS25000 on tehokas virtalähde, joka lataa ja elvyttää syväpurkautuneitakin akkuja. Siinä on myös lämpötilakompensointi ja se testaa akun kunnon. XS800 on pieni ja vesitiivis akkulaturi, joka on ihanteellinen vesiskoottereissa ja pienissä veneissä. Multi XS3600 on myös vesitiivis laturi, joka ylläpitää ja lataa keskikokoistenkin veneiden akut. Multi XS7000 on erinomainen ja vesitiivis laturi kotikäyttöön. Multi XS25000 on paras vaihtoehto paljon virtaa kuluttaviin isoihin veneisiin, joissa on isot akkusarjat. Lämpötilamittaus on hyödyksi silloin, jos akku sattuu ylikuumenemaan kesällä. Multi XT14000 sopii isokokoisiin veneisiin, joissa on 24 voltin akut. Voit vaihtoehtoisesti käyttää 2 Multi XS7000 laturia, eli yhtä laturia yhtä 12 voltin akkua kohden. Kun lataat akut erikseen, niiden käyttöikä kasvaa. CTEKin valikoimasta löytyy sopiva akkulaturi aina käyttäjän ja käyttötarkoituksen mukaan.
Multi Access 25000 akkulaturi ei ole pelkästään CTEK-perheen lippulaiva, vaan myös oikea työjuhta. Erityisesti korjaamot hyötyvät siitä, koska sitä voidaan käyttää sekä laturina että virtalähteenä. 25 ampeeria riittää useimpiin paljon sähkövirtaa kuluttaviin autoihin. Multi Access 25000 laturi sopii erityisesti veneiden akkuihin. Se toimii kosteissa oloissa ja kipinäsuojauksen ansiosta myös huonosti ilmastoiduissa tiloissa. Suuren kapasiteettinsa ansiosta se tuottaa virtaa 12 voltin järjestelmälle, kun vene on laiturissa. Lämpötila-anturi mittaa akun lämpötilaa ja säätää latausjännitteen olosuhteisiin sopivaksi. Tämä on tärkeää akun käyttöiän ja suorituskyvyn kannalta. Erinomaisten ominaisuuksiensa ansiosta Multi Access 25000 laturi on täydellinen valinta asuntovaunuihin. Multi Access 25000 laturi ei ole paras mahdollinen akkulaturi vain korkean kapasiteetin takia, vaan siksi, että lataus tapahtuu patentoidulla 8-vaiheisella latausohjelmalla. Se takaa akun ihanteellisen toiminnan vuosikausiksi. Tarpeen vaatiessa ohjelma alkaa sulfatoinnin poistolla, jonka jälkeen laturi testaa akun. Tätä seuraa päälataus maksimilatausvirralla, kunnes suurin sallittu jännite on saavutettu. Päälatauksen jälkeen jännite pysyy vakiona, kunnes akku on kokonaan ladattu. Lopuksi laturi testaa, säilyttääkö akku varauksen. Nykyaikaisten akkujen kapasiteetti heikkenee helposti, jos ne pääsevät purkautumaan kokonaan. Multi Access 25000 laturi elvyttää syväpurkautuneet akut nostamalla jännitteen 16 volttiin ja pitämällä virran alhaisena korkeintaan 4 tunnin ajan. Ylläpitolataus onnistuu 2 menetelmällä. Float varmistaa parhaan suorituskyvyn, pulssi taas pisimmän eliniän. Multi Access 25000 laturissa yhdistyvät nämä 2 menetelmää. Kaikkien CTEK-latureiden tapaan Multi Access 25000 on suojattu kipinöiltä ja virhekytkennältä. Jännite pysyy tasaisena, vaikka verkkojännite vaihtelisi 170 ja 260 voltin välillä. Vähäinen aaltoisuus säästää sekä akkua että akkuun kytkettyjä laitteita. Lisäksi kaksoiseristetty maadoittamaton rakenne suojaa tasavirralta. Multi Access 25000 on CTEKin tehokkain laturi ja oikea valinta veneeseen, asuntovaunuun tai korjaamoon. Tai niille, jotka haluavat akuilleen parhaan mahdollisen laturin ja sen lisäksi vielä luotettavan virtalähteen.